tää striimi. Kenellä on Minkä on Antonin korkkipussa? Ai joo. Mä niinku voin... Kautta sun ääni myös. Mä nyt tekin sitä kameraa siellä. Autoon ja juostaan niin paljon kuin jaloista lähtee. Ei. Toivotaan, että poliisit lähtee, niin voidaan tulla takaisin autoon. Mitä nyt? Mikä on uukko? Oletko hattua läpi? Poliisi tulee ja ne ei katso meitä, kun meillä on Sinne tosi hyvä tuoda. Sitten mä ajattelin vuotta tätä vietä siihen asti, kun mä kuulin mulla on Tampereella. Tampereella. Että on Napoli. Ei niin, se on mulle paras vasta. Ei punainen on. Ei niin. Joo. Onko semmonen, niin se on sun äänikarttia vähän videolta. Joo. Ei täällä Ei mitään Särkänniemen hotellia olemassa. Me mennään kattoo Särkänniemen akvaariota ja näistä neuloa. Me mennään katsomaan niitä kahta. Ja huomenna mennään huvipuistoon. Vai mitä äiti? Joo. Just näin. Ja mitä? Moi, tässä on Anton. Keskusta on tossa Mika Rasmus. ihan 500 metriä minuutista. Ei ole Onks tää Ei mulla oo. No tällä hetkellä mulla ei oo ihan jossain Hattulossa ja Ota vähän. Laisi pussi tänne, ettei tipu. Laisi siihen jo. Se on vaan Oho. mitä vähemmän se pääsee Hattulasta. Mulla on jalkapallo, niin mulla on kovia koneja. Ainakin minä. Mä oon Madrid-fani. Tervetuloa Real Madrid-fani. Mikä sun lempijoukko on? Niin, jalkapallojoukkue. Niin, tääkin. Entä molemmat ollaan Real Madrid-faneja? Mikä se hotellin nimi? Entä äiti mikä on sun... Minkä joukkueen fani sä oot oikein? Jalkapallojoukkue. Okei, mun Madrid. Okei, mun äiti on PK-31. Mä äiti ollaan itse PK-31. Pitää.
ootas. Miika on 41. Oliko se 42. Miika on 42. Äiti on 37. Kyllä saa. Isällä kyllä 38. 38 ja Anton on 7 ja minä olen... Ei kun mä olen 12. Heitä sittenkin. Otetaan ihan Se järjestetään tuolta oikein tunnalla, mitä pollakista. Oikein kirjassa. Joo, hyvä idea, hyvä idea. Mä käymään tuolla vielä. tää käy lähetään mutta poliisioon. Me tänään muualle. Sit painat hirveän aina, näet 90. Suunnitelma on muutos, jos poliisi varotaan meidän keskustassa, me hylätään silti auto ja juostaan vaan minne sattuu, että ei pidä kertoa, vaan juostaan jonnekin. Niin kaikki jostain eri suuntaan. Pitäisikö meillä mennä poliisiaseman eteen kiinni? Niin kaikki eri Polvistutaan vai olla silleen, antakaa sakot, antakaa sakot, antakaa sakot. Onko oikeesti? Ei saa vitsailla, ei saa vitsailla. Ai mulla on valkoinen, mulla on valkoista. Siellä on vaikka... Siellä on kaikki tästä. On. Kaikkia mä ei saa valkoista. Ei otapa onks tämmönen? Mä täällä on. Täällä on. Vaikea. Ja äiti, annettu valkoista. Ota yksi tämmönen. Annettu niitä valkoista. Siellä talo ja koulu oli siellä. Kuskilla. Kuskille kaikki patskin kaikki. Onks se muka hyvä? Oh, Oho, mä en tykännyt yhtään. koulu, joka... Katsotaan koulu. Tykkää itse kuskalia seuraa sitä koko ajan. Toisen. Kato. Viikohan ihan mun poija sieltä. Ei se haista. Hyvältä mieheltä. Tehti se tämmönen kaasti. Tämmönen. Niin, tää on mattapa. Tehti se tämmönen. Tää on mun lempari kaasti. Mä annan 5/5 tälle kaaselle. Ja koko pussille muutenkin 2. Onko mikä maailman pahin? Kautta 1. No sehän on Pahin laimi on. Tropical Punch. Niin. Ja toisiksi. Blue Raspberry. Ei koske. Kumman tuossa? Se katsoo. Kommentoikaa, mikä on teidän lempi Prime-maku. Ei tää YouTube. Älä huuda sitä. Mitä se menee? Älä huuda. Ei tietysti ostetaan. Ei ne voi pakottaa sitä. Mutta kommentoikaa alas. Mikä on teidän lempi Prime-maku, entä Inhokki Prime-maku? Mulla se on Tropical Punch ja Blue Raspberry mun Inhokit. Ja mun lemparit on Lemonade ja Lemon Lime. Mulle on lemon laimi ja Entä Inhokit? Laita vielä toinen. Joo. Niitä onkin ollut ajamassa. Mä antaa vielä toiseen suuntaan hakkua. Jos tässä olisi ollut poliisia, että nyt
Mä oon punasilmä. Katsotaan, tuollakin on hattu päällä. Joo. Olla kulkee. Ainoa ihminen, jota ollaan näkynyt. Hattu oli päässä. Moni on sitten noita. Voitko sanoa, jos tulee vettä paljon, niin kannatko sanoa, että vettä tuleeko öskärästä paljon? Vettä tulee niin paljon. Se saa tuplasakko. Meillä on kaikki muut töissä. Kattokaa Antonin hiukset. Check. Äiti näytössä hiukset. Check. Kumpa me selvittäis täältä Miikalla ei oo hiukset. elävänä. Se on polveksi. No ilman pakkoa. Joo, just näin. Mutta kommentoikaa alas. Hiukset vai kalju? Mä ainakin ite hiukset. Mitä? Haluaisitko sä, että sulla on hiukset vai haluaisitko sä, että sä oot kalju? Entä Miika? Hiukset vai kalju? Mulla ei ollut vaihtoehtoja. Miten niin? Hiukset lähtenyt. Miten se nyt lähti? Tuliko joku kodulla repimään päästä? Joo. Onko se niin suoraan päästä? Niin minkä takia sä teit sen tukkaa, että on se omassa Nyt vasta hatut. Annapa Miika hattu. Opetti hattu tänne. Okei, me laitettiin se tänne. Oi se hyvä. Siinä Hattulan juna-asema. Me laitettiin se tosi hyvä piilo. Missä on juna-asema? Eikö sä etin vähän halmi, kun koskella teidät näet näitä maisemia oikein hienoisesti? Ne näkee vaan mun naaman tässä. Se on tosta oho. Sit näkyis molemmat, mutta sit ei oikein saa siihen mitään. Se on tässä vähän paremmin. Eikö sulla puoli tuntia kuvat? Kato, siinä on tänne. Mä en nyt kuvata. Jos meillä ei ollut näitä, niin se pitäisi ampua välittömästi. Tää auto ihan paskas. Älä Miiko koomaa, ihan jestas. Auto tulee tuolta. Tuliko pöllari? Jee. Onko se videokin hyvä kuvanlaatu? Onko tää niinku peruaan tää kuvanlaatu? Onko se hyvä kuvanlaatu? Ja kohdistunut sen suuntaan. Pidätetäänkö ollaan hotelliin? Mä vähän muutettiin kameralta.
rauhoitukkuus ihan komea. Tää on tunnin video. Tästä tulee semmoisen tunnin video. Kyllä nyt jaksaa, pitää vähän vaan karsia pois kaikkea. No niin, löytyy. Tää on hyvä video. Heeristoitiin vähän. Tää on hyvä joutuu. Laita musiikki. Tää oli vähän video, mä oon vähän musiikki. Kato mukaan, ei? Heitä hattilamme. Älä sulle. Sitten tänne. Ei mitään. Mikä? Musiikki pois. Kiitos vai. Laita muteen. Häh? Laita muteen. Älkää pistä kovin kovalle. Että kiva video. Me saatiin jo hetken taas. Me saatiin jo taas hetken tänne videolle. Tää ei vähän piirtänyt. No pitää vähän enemmän sitä. Tää kuitenkin vähän niin streak. No me pitäisi taas streak. Tai jo video. Mä oon ehkä enemmän streak. Mä voin kuvata kotona. Ei oo. On tässä nyt ollut siinä. Ei kukaan tunti Ihan sama puhutaan siitä. Mitä väliä Siellä siitä? oli aivan kukaan puolella. Mitä väliä siitä on? Täällä on kelloa. Täällä on 2. Eli mulla on ajettu 3 tuntia täällä. Nyt on kiva. Tää on hattava. Onko ollut kivaa ajaa 3 tuntia päivää? Ajoinko koko tunnin? Kyllä tää alle 2 tuntia ja... Ja 40 minuuttia videota päälle. Lähestytään kohta tuntia. Ja kato Atte. Pitää vielä puolet toi määrä kuvata, siis meillä on tunti kodossa. Ei kun 3 tuntia. Ja Antto, onko tää? Niin. Onko tää musiikki? Ei oikein muistella. Äikö sulla musiikki? Ja hoito on nyt kukkonen. Mitä tekee? Toijala. Minä olen se Toijala, ettei se ole. Älä paukuta, antaa paukuta tossa. Ei, se on käsi nojaa. Sekin voit käyttää sitä. Ei pojat itse joutuu. Antoni on aina kun on höpinöjä. Oikeesti. Onko se tälleen? Mun jalkapuolta on vielä. Ja aina on jalkamaa ottaa sitä. Ei tiedä. Me sitä poistaa ihan sitä. Mä voin kuvata itekin siellä Törkäniemessä muutaman videon. Kuva jopa. Ja minkä tila muuten? Mitä tilaa itse?
tilan kannalla. Se on Miika Arvola. Se on nimellä Niiko Orvola. Menkää tilaa hänen kannalla. Ja me... Menkää nyt tilaa kohti. Menkää tilaa nyt kohti. Ai vie univahti sitä vielä tilaamaan. Mä sanoin jo loppu. Tilottaa Eettiin se vinkari, Juusivessa. Hyviä herrassia on molemmat siitä. Mutta kommentoiko alas, ootko käynyt ikinä Hattulassa silleen, että teillä ei oo hattua? Antako äiti kommentoida, että pitää voida Hattulassa ja hattua? Se on mies ja äiti on viimekin voida kommentoida videoon. Paitsi kuka nyt kommentoi omaa videonsa. Olen kyllä. Kommentoiko alas, ootte sitten ikinä käynyt Tampereella? Mitä? Se on iso toi idea. Pommi. Hei kattokaa, mulla on tää pommi. Kattokaa, mulla on tää pommi täällä tuolla. Kattokaa, mulla on pommi. Mä heitän salveasti pommilla. Kato äijät, mulla on salveasti pommi. Onko tämä näitä teet? Onko tämä okei. Olevia. Onko tämä näitä teet? Jos et oo tosiaan näyttänyt just yö, niin täällä on vähän pimeämpää. Valo. Joo. Nyt on mennyt taas työ, kato että. Se oli kyllä ääni. Tää oli parempi tää homma. Jalkapalloilija. Okei, Antoni, lempi. Niitä, mikä sun lempi? Eikö mä oon Niikalta? Joku Niikalta, Se on mennyt. Äiti, entä sulla? Oma puolta. Ja mulla on tietenkin Modric. Kukas muukaan? Mutta on edelleen maajoukkue. Okei, mulla on Kroatia. Entä Miika, mikä lempimaajoukkue? Lempimaajoukkue. Joo, jalkapallossa. Miten?
punahottu. tänne. Okei, me laitettiin se tänne. Oikein hyvä. Siinä Hattulan juna-asema. Me laitettiin se tosi hyvä kiilo. Se on Missä on juno-asema? Eikö tää vähän halmi, kun koskella teille näet näitä maisemia oikein hienoisesti? Ne näkee vaan mun naaman tästä. Se on tästä oho. Nyt näkyy molemmat, mutta sitten ei oikein saa siihen mitään. Se on tästä kannata. Eikö sulla puoli tuntia kuvattu? Kato, siinä on tanne. Mä en kuvata. Jos meillä olisi ollut näitä, niin se olisi ampunut välittömästi. Tää auto ihan paskaksi. Läpiikö koohaa? Ihan jöstas. Auto tulee tuolta. Tuliko pöllari? Jee. Onko videossa hyvä kuvanlaatu? Onko tää niinku peruaan tää kuvanlaatu? Onko hyvä kuvanlaatu? Onko kahvia? Jee, on. Näy sun käsite. Joo. Mä koitin. Mutta tällä tulee ilman sormea. Ei se oikein. Ai ei näitä sormetrekkiä. Ja kommentoikaa alas. Joo, kyllä. Tykätkää videosta ja tilatkaa kanava, jos osaat tehdä näin. Kyllä kaikki saa näyttää peukkua. Ja jos on joku lääkäri siellä videon toisella puolella tai joku ihotautilääkäri, niin kertokaa mulle, minkä takia ihon tulee niinku luomia. Minkä takia ihon tulee luomia, koska mä en tiedä. Eikö mun kutsu